Pystypilkillä kun lähdetään taas kalastelemaan, niin siinä täytyy jo sitten pikkusen varustautua lähdössä, niin tämä on hyvä varautua siihen, että on kärpäsen toukkia, useampaa väriä ja sitten jos oikein viimeisen päälle haluaa, niin sitten täytyy olla surviaisia. Ja niitä laitetaan sitten sinne, vaikka siellä olisi värikoukkukin, niin sinne on hyvä laittaa aina kärpäsen toukkakin sitten lisäksi vielä. Ja pystypilkillä aloitetaan kalastus, että lasketaan se ensin pohjaan. Ja jos ei siinä heti rupea tuntumaan, niin sen jälkeen voidaan ottaa sellaisia pitempiä vetoja, että se pystypilkki ui tonne sivulle kauemmas ja vetää niin kuin takaisin tullessaan sieltä sitten kaloja siihen avannolle. Ja siinä taas jatketaan sitten pienillä nykäyksillä ja ravistaen hieman sitä pilkkiä siellä. Ja hyvin varovasti voidaan lähteä nostamaankin sitten pilkkiä ylöspäin. Niin hyvin usein siinä, kun se on jonkun 5 senttiä noussut ylöspäin, niin silloin se kala nappaa siitä kiinni. Syvempään veteen tarkoitettu pystypilkki, että siellä on värikoukku tuolla päässä ja siihen on hyvä laittaa vaikka kärpäsen toukka sitten kun lähdetään onkimaan. Se parantaa vielä saaliin saamista sitten, että pelkkä värikoukkukin kyllä toimii silloin kun kala on hyvällä otilla. Se on tällaisen pienen ketjun päässä on tämä koukku, niin se on uinniltaan parempi sitten tämä pystypilkki, kun se ei ole aivan tässä pilkissä kiinni tämä koukku ja sitten se tulee hieman viettelevämmäksi, kun se koukku heiluu täällä tällaisen pienen ketjun päässä. Ja sitten se on taas vahva, vaikka sinne käy isompikin hauki, niin se ei saa poikki sitten tätä, kun että jos siinä olisi vaan siimanpätkä laitettu. Aloittelijalle sanoa, että pystypilkeissäkin niin kuparihopea on se, millä kannattaa aloittaa. Ja siitä sitten eri värejä, kun löytää sellaisen runkomallin, mikä toimii ongessa hyvin, niin siitä lähdetään sitten hakemaan eri värisiä samaa runkomallia olevia pystypilkkiä, niin sillä lailla saadaan saaliit kasvamaan, kun eri päivinä saattaa samassakin järvessä niin eri väri toimia hyvin. Tässä kun ongitaan, niin siinä on hyvä käyttää erilaisia liikkeitä tasapainolla, että joskus vedetään hyvin pitkiä vetoja ja sen jälkeen kun kala rupeaa tulemaan lähemmäksi, niin pienennetään liikkeitä ja jos se käy kopauttamassa pilkkiin, että siimassa näkyy, niin sen jälkeen nostetaan joku 10 senttiä ylöspäin ja taas pientä liikettä ja taas ylöspäin ja pientä liikettä ja välillä voi vetää voimakkaamminkin, niin silloin se parvi rupeaa niin kuin kerääntymään siihen pilkin ympärille ja niille syntyy niin kuin kilpailu siitä sitten, että kuka sen kerkiää ottaa suuhunsa sen pilkin sieltä. Tähänhän se perustuu, se kalan vietteleminen. Siinä on hyvä pitää tommonen pien tapsinpätkä, tällaista pehmeitä tapsia siltä varalta, että jos hauki sattuu tulemaan. Tää on sellaista punottua
Tässä on metallipunos päällä ja monikuitusiima tuo sisällä. Se on notkea ja sitten se jaksaa uida siinä. Ja sitten leikari sitten tuollaiseen pituuteen paljonko on jäätä. Ja silloin kun tämä leikari tulee tuosta avannosta näkyviin, niin silloin tietää, että kala rupeaa olemaan tuossa jään alla justiin. Ja silloin ei vedä siimaa poikki tuohon avannon laitaan, osaa varovasti nostaa sen lopun. Ja sitten se on toinen, että jos tämä pilkki pyörii, kun se lasketaan tuonne alas, niin tämä ottaa sen pyörimisliikkeen pois siitä siimasta. Niin se pysähtyy, kun usein on niin, että se kala tykkää, että se pilkki pysähtyy. Sitten se vasta jää kiinni siihen. Se näppii ja näppii ensin sitä, mutta ei ota suuhunsa, mutta sitten kun se pysähtyy, niin sitten se nappaa sen suuhunsa. Jos ei siinä tapahdu mitään tässä muutama sentti pohjasta, kun ongitaan isoa ja pientä liikettä, niin sitten otetaan ja koputetaan pohjaan sillä pilkillä. Ja silloin kun se pohja pöllyää siinä ja sieltä menee se koputusääni kuuluu kalalle, niin silloin se tulee katsomaan, että onko siellä joku pikkukala sitten pyristelee siinä pohjassa. Ja sen jälkeen kun se tulee ja huomaa sen pilkin, niin totta kai se luulee sitä pikkukalaksi ja silloin se pistää sen poskeensa. Ja sitten ei muuta kuin vedetään ylös ja pannaan konttiin. Ja mikäli ei siellä äkkiä rupea tapahtumaan, kun tullaan ongella joku, sanotaan, jos on 10 metriä vettä, niin tullaan joku 3-4 metriä ylöspäin sieltä välillä onkien ja taas kelaten. Niin jos ei siinä tapahdu mitään, niin silloin täytyy lähteä tekemään uusi reikä ja aloittaa taas samalla lailla.